Kuikka. Mitä sä koetat kertoa? Niin. Mikäs pakaati? Tommonen työntekijä. Me voidaankin viedä se pois. Kato. Niin. Se on oikein niinku vesilaji. Oleks sä oikeesti kuikka? Kuik! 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 Kuvaat sä? Toi menee YouTubeen. Niin sale. Kuikka, nousis ylös. Mikä sun nimi on? Ei. Mikä? Mikä sun nimi on? Ai mikä oli? Mikä sun nimi on? Ai. Niin mikä sun nimi on? Mut on tosi ytkären tästä. Kuikka hei! Hei joo oikeastaan onks nolos, että sun pomon työpaikassa vittu makaat siinä lattiaan kuin mikäkin koira. Se ei pysty sanoa mitään, sen on kieli ihan jäässä. Ota mä nostan sen. Ota sä vittu toisesta.